ei paha ole kenkään ihminen, vaan toinen on heikompi toista. Punamies ja Tuija! Mennään tsiigaa! Hei Tuija, moi! Eikö säkin oo vihreä? Kulje rohkeasti, oma tietäsi pystypäin. Heikompaasi puolustaa, ykköstä etua näin. Elämässä ei aina kaikki ole tasapuolista. 9-8 ikäinen pitää huolta myös heikommasta. 9-8 ikäinen pitää huolta myös heikommasta. Sunnuntaina 981 uurnaan. Niin siis äänestämään siihen lappuun. Sinä siellä 981 uurnaan ja sinä ja sinä ja sinä. Sinä 981 uurnalappuun, kiitos. 981. 981, tuut välitetyks. 981, tuut välitetyks.